Nyt alkaa akusta pikkuhiljaa hahmottumaan. Tässä on nyt 3000 faradia Maxwellin konkkia. Tällä pitäisi päästä jo aika pitkälle. Ja tuohon mahtuu hyvin litiumia vielä. Pari tuohon kylkeen. Sinne jäi vielä tilaa kaapelle tosi hyvin. Tai ei pitäisi tällä kertaa nyt muuta ole tapahtunutkaan kuin tuu. Tämä akusta tosiaan nyt seuraavaksi pitää käydä ja tai saada tehtyä ja sitten voi alkaa miettiä kotelo laittoa ja tämmöistä, mutta eka se pitää tietty maalata. Tuossahan se odottaa vielä. Odottaa maalausta, kun sehän oli teipattu nyt viimeksi. Mutta nyt mä maalaan se. No joo. Ostakaa joku tuo vahvisti multa pois. Se olisi ylimääräisen. 150 olisi hinta. Mutta joo. Tämmöistä nyt tällä kertaa.